No niin, tervetuloa Leppävaaraan ja terveisiä sinne Raplamaalle. Tervetuloa Leppävaarassa. Tervetuloa Raplamaalle. Joo, minun nimi on Jorma Lyijynen, olen palokunnan päällikkö täällä Leppävaarassa ja minun tulkkini on Heikki Paajanen. Siinä on selle komantoylem Jorma Lyijynen ja minä Heikki Paajanen olen Tema Tölkiksi. Joo, Leppävaarahan oli aikoinaan pieni kylä Pahanen ja muutamia kymmeniä satoja ihmisiä korkeata täällä asui. Varem Leppävaara oli väikkekylä, siinä elas moni sata inimestä. Ja tänä päivänä Suur-Leppävaarassa asuu 65 000 ihmistä. Ja tänä päivällä siinä Leppävaarassa elää 65 000 inimestä. Meillä on komea paloasema, VPK:n paloasema tässä ja naapurissa komea vakinaisen paloasema. Siinä meillä on uhke vapaatahtiliku komantohuone ja siinä täitsä körvällä on kutselliset päästeametti depot. Hyvä, me voimme siirtyä nyt sisätiloihin tästä kohta ja katsoa tätä meidän kalustoa. Ehkä lähdemme sisään ja vaatamme omaa varustusta. Meidän sammutusauto ja sammutusauton pumppu on Ruberin pumppu. Siinä on meidän kustuttusauto. Siinä on Ruotsissa tehty Ruberkin centrifugalpumppu. Joo, Ruberin pumppu tuottaa 4200 litraa minuutissa. Se anna 4200 litraa minuutissa vajatusen puhulla. Mennään tänne sivulle ja täällä on meillä sähkökalustoa. Karvalkappis. Meidän aggregaatti, joka antaa 10 kilowattia sähköä sieltä sit meille. Ja siinä on meidän aggregaat, missä antaa 10 kilowatti vajatusen puhulla efektiivisuutta. Hyvä. Ja vielä toisella puolella on toi meidän pelastusvälinesarja. Siinä. Siellähän se oli jo tässä näin. Holmatro päästövahente. Joo, tässä on meidän Holmatro pelastusvälinesarja. Ja siinä on levittimet ja leikkurit, molemmat toimii ihan hienosti. Joo. Ja siinä on meidän Holmatro päästövahente, missä on leikkamiseksi käärit ja sitten siis on vahentit laajentaa vajatusen puhulla autokraakki vai mitäkin muuta. Niin, meillä on tässä tää sammutusauto ja moni on ihmetellyt, että miksi tässä on tää luukku nousee tänne ylös. Se on ihan konemiehen takia, että konemiehellä on sadesuoja siinä. Se luukku on möötut kaitseksi vihman varjuksi masinistille. Joo, ja työnnätkö sisään sen, saadaan luukku kiinni. Näin. No niin, ystävät hyvät, tämä on meidän säiliöauto. Sen säiliöauton omistaa Länsi-Uudenmaan pelastuslaitos. Se on meidän paak-auto. Se auto on päästeametti oma, joka antoi meidän kasutuselle. Joo, se on meidän käytössä ja ihan se on ollut aikaisemmin vakinaisella 6-7 vuotta ennen käytössä. Se on varmaan ollut 6 aastat kutselisen komandokasutusella ja selle perästä Antti Yle meille. Joo, ja säiliöauto toimii meillä ihan niin kuin omana autona. Se on meille täpsät sama muotina kuin se oleks meidän oma. Hyvä, joo, ja katsotaan tätä kalustoa. Autossa on 15 000 litraa vettä. Masinapealla on 15 tonni vettä. Ja 1000 litraa vaahtoa. Ja 1000 litraa vahuaineet. Imuletkuja ei tässä autossa enää ole. Me ollaan kaupunkipalokunta ja meille saadaan paloposteista ja vesiasemista se vesi. Enää selles masinas vakuumipumppa vai imilvuolikuit ei ole. Me elämme siinä linnassa ja vettämme hydraattitesta.
Joo, auto on 1+1 paikkainen ja vie sitä vettä sinne palopaikoille. Selle auto pitää soittaa 2 miestä ja selle yleisanteeksi on V-vetäminen onnettomuuskohdalle. Ja tässä naapuriasemalla, vakinaisen asemalla ei ole säiliöautoa. Ja jos tällä alueella sitä välittömästi tarvitaan, niin tästä otetaan meitä se säiliö. Siinä kutsellisella komandolla paakautot ei ole ja vajatusen puhul antaako se yleensä ne meidän paakautolle. No niin, tässä on meidän miehistökuljetusauto. Tässä on paikkoja 1+7 ja tällä viedään lisämiehiä palopaikalle. Se on meidän Meeskonna transportauto. Siinä on 1+7 kohta ja selle veettäkse mehi onnettomuuskohtatelle. Meidän miehistökuljetusautossa niin näissähän on vilkut sekä sireenit. Se on tuletörjäauto, se on varustettu sireeni ja vilkkurit niin että se onkaan juridiselta tuletörjäauto. Ja siinä on vielä semmoinen, että kun se on paloauto, niin se saadaan Suomessa verottomana. Kun se on rekisteeritty tuletörjäautoksi, siitä tulee vajaa maksta autovero yltse. Näin. Anssi Valli, Leppävaaran VPK Espoo, vanhempi sammutusmies. Henkilökohtaisen suojavarustuksen suojakypärä. Tämä on Anssi Valli, tämä on vanen päästjä siinä Leppävaarakomantos. Ikämiehen kaitseriiettusesta on osa niin sanottu sininen kaitsekiiver. Ja esimiehellä ajoneuvossa säilytettävä oma kypärä, punaiset raidat. Ja se, kes tööttää yksusen esimieheksi, kasuttaa ikas autos olevat kiivrit, missä on punainen värv päälle. Palokunnan hälytykseen osallistuville on järjestelmä, johon ilmoittaudutaan, kun osallistutaan hälytystehtävään. Ja siinä on Meeskonna jaoks arvuttisysteemi, millä on voimalik saata SMS, millä kautta antakseen väliakutset ja onkaan voimalik teattata kuinka paljon aika vettä ennen kuin mies on siinä kohdalla. Miehistö saa SMS-viestillä hälytyksen kännykkään ja paloasemalla oleva järjestelmä saa saman viestin hätäkeskuksesta. Meeskont ja se arvuttisysteemi, nämä molemmat saavat väliakutset teatte häirekeskuksesta. Järjestelmä aktivoituu hätäkeskuksen hälytyksestä. Systeemi lähet käima häirekeskuksen puolella antut väliakutse järkiin. Miehistö ilmoittautuu paloaseman viestijärjestelmään ja viestimuoto on, että kuinka monta minuuttia kestää, että on paloasemalla. Meeskonna liikmet rekisteeruvat väliakutselle niin, että annavat oma mobiilista SMS-teatte, mille voittaako vastu siinä arvuttisysteemissä. Järjestelmä näyttää myös tiedot kartalla ajo-ohje kohteeseen. Systeemi näyttää kuitas teekont onnettomuuskohdalle paista. Paloasemalla nähdään kuinka monta henkilöä ja minkä ajan kuluessa on tulossa hälytykseen. Siinä komantos
on ekraanilta nähdä mittu meest ja kui millä nat arvestavat, että nämä oleks siinä komandossa. Näillä tiedoilla yksikönjohtaja voi aloittaa suunnittelun ajoneuvojen miehityksestä. Selle pohjalla yksuseen esimies voi hakata planeerima yksuste meskonna liikmette yleisanteet. Samalla yksikönjohtaja voi antaa tietoa hätäkeskukseen tai palomestarille, mikä on palokunnan miehistön vahvuus ja aika, koska saadaan auto liikkeelle. Voitko etastata selle informaationi häiriökeskuselle ja operatiivikorrapitäjälle? Nyt näytämme, miten järjestelmä toimii. Nyt mä näytän, kuinka se systeemi tekutsetaan. Ja hätäkeskus lähetti järjestelmään ja miehistölle keikkaviesti. Häiriökeskus on nyt saanut väljäkutse teatteelle arbuttisysteemille ja mieskonna liikmettele nente mobiilitesse. Ja vasteaika sopimuksen mukainen. Lepingun järki me olemme teekonna peal 12 minuutista ja siinä lähdet se aika nagu väiksemmäksi. Se näyttää, kuinka paljon meillä on aika väljäsöityksi. Ajo-ohje paloasemalta kohteeseen. Marsrut komandosta onnettomuuskohdalle on nähdä kaartin päällä. Hälytyksen tiedot, kohde, hälytetyt yksiköt. Adress ja väljäkutsutut yksuset on nähdä siinä ekraanin päällä. Henkilöt, jotka osallistuvat hälytykseen, tieto tulee ruudulle. Seuraava mies ilmoittautui. 10 minuuttia kestää tulo. Konemies, sammutusmies, yksikön johtaja, palokunnan päällikkö. No niin, tässä on eräs palokulttuuri. Me keräämme näitä hihamerkkejä ympäri maailmaa. Erinevät vapatahtoliko tuletörjes traditionit ja seprussuhteet on väga tähtsät asiat ja meillä on komplekska vahettata näitä embleeme niin, että meillä on minkäsukunen kokumik neet kasin seinäpealla. Meillä on tällä hetkellä niin yli 300 hihamerkkiä täällä Leppävaarassa. Yli 300 merkki on jopa kokkusaatut. Meillä on ystävyyssuhteet Raplaan ollut monia vuosia jo. Niin olemme saaneet myös Raplasta mukavan lahjan, joka on MP800 Polje. Joo, tämä lahjahan saatiin pari vuotta sitten ja täällä lukee Restart, eli ystävyys palautetaan ja startataan uudestaan vuosikymmenen jälkeen. Siinä on tekst Restart, mistä hän tappaa, että me hakkamme uudesti ne seprussuhteet arentamaan.